Stefan Sarpaneva, ilo nähdä sinua täällä Baselworld 2017 messuilla. Juuri juttelin Karin kanssa, olet tässä aivan vierekkäin Independent-puolella ja täällä ne kaikki hienommat erikoisuudet löytyy ja todella ilo, että kannatte Suomenkin lippua osaltanne korkealla, myös Kari, vaikka on jo sveitsiläistynyt ja sinä erityisesti täysin suomalaisena tuottajana ja sulla on mielenkiintoisia uutuuksia tässä. Karin kanssa vaihdettiin pari sanaa siitä, että vaikea kellovuosi takana yleisesti teollisuudella. Miten sinulla on näkynyt toi viime vuosi ja mitkä odotukset tälle vuodelle? Joo, kiitos vaan, että pääsit tulemaan taas tänne näin. Niin, no onneksi sieltä Suomesta käsin kun toimii, niin asiat on vähän eri lailla kuin ehkä täällä. Ei mulla ole nyt mitään paniikkia ollut missään, että enemmän mulla on tilauksia kuin koskaan aikaisemmin. Viime vuosi oli ihan hyvä ja sitä ennen vuosi oli loistava ja tämä vuosi on jo itse asiassa voisi sanoa täynnä, ettei tässä nyt mitään hätää ole. Mutta täytyy tietysti olla varovainen, että silloin kun on pieni, niin silloin on mahdollisuuksia, mutta heti kun menee määrättyä kohtaa, missä pelataan toisten rahoilla, niin sitten alkaa paniikki iskeä. Sä oot indikoinut sitä, että nämä kalliimmat Sarpaneva-kellot, mikä on ollut tavallaan se keihäänkärki niin tässä kalliimmassa luokassa, ja sitten tämä SUF eli Sarpaneva Uhrenfabrik, niin ne on ollut vähän etäällä toisistaan ja muuta, ja SUFista on tullut tavallaan semmoinen syömähammas sulle ehkä enemmän kuin aikaisemmin, että sä oot sitä maa-, ilma-, vesielementtiä ottanut nyt tukevammin haltuun, ja nyt varmaan tämän messujen merkittävin uutuus Vetehinen SUF-mallistosta. Voitko kertoa siitä niitä erikoisuuksia, mitä kaikki eivät tiedä, vaikka itse olen jo kuullutkin? Niin, siis me puhutaan nyt tosiaan 2 tuoteryhmää, jotka kumminkin on molemmat mulle yhtä tärkeitä, mutta mä pystyn toteuttamaan erinäisiä asioita niin kuin SUFin kautta. Ja nyt me puhutaan tästä SUF by Sarpaneva tuotteena, eli tämä asettuu sinne välimaastoon. Tässä on paljon elementtejä, mitkä on tuotu Sarpanevan maailmasta SUFeihin. Ja kumminkin tarkoitus on pitää vielä tämäkin todella niin kuin marginaalisen, että näitä tehdään 26 kappaletta per väri. Näin aluksi. Ja kumminkin ne sarjakot tulee pysymään pieninä. Ja tässä on materiaalina Outokummun ruostamaton teräs. Ja tosiaan niin Karin omistamasta taulutehtaasta niin taulut tulee ja Eterna koneisto lähtökohtana. Että tässä on paljon sitä asiaa, mikä tavallaan on lähellä niin kuin suomalaista kelloseppää ja mitä meillä on niin kuin historia-aikana. Kelloseppiä lähtenyt ensimmäisenä Eternalle töihin 60-luvulla ja näin päin pois. Eli kotimaisuusaste tämmöiselläkin tuotteella, mikä kumminkin nyt selkeästi käyttää niitä elementtejä, parhaita elementtejä, mitä löytyy sveitsiläistä koneistoa, saksalaista kuorta, niin kumminkin on mahdollisimman korkea. Tietysti suunnittelu ja kokoonpano meillä Pajalla Ruoholahdessa ja näin päin pois. Mitäs inspiraatio lähtee varmaan Vetehinen sukellusveneestä toisen maailmansodan ajalta? No siis sen Vetehinenhän tarkoittaa siis vedenhaltijaa kalevalaismukaan. Mutta se, että on meillä tietysti oltava vähän sitä sukellusvenettäkin tässä, itse asiassa sekuntiosuuttimen muoto. Eli tuo vastapaino on ihan sama kuin on syvyysmittarissa oli kautta muissakin mittareissa näissä sukellusveneissä. Mulla on semmoiset sattumoisin olemassa. Ja näin, että kyllä tässä nyt hehkutetaan osakseen sitä suomalaisuutta, mutta SUF-brändinähän edustaa nimenomaan tämmöistä sisua ja peräksi antamattomuutta ja tällaista niin kuin perisuomalaista mielentilaa. Ja tosiaan näissä nyt jopa sitten Punavuoren rannekkeita on käyttänyt ihan sen takia, että päästään vielä pidemmälle, eli siinä on nyt madetta ja poroa ja tässä on tämä musta oli tietysti poroa. Sanoit, että 26 kappaletta per väri. Kuinka monta väriä? Nyt on 4 eri väriä. Eli on sininen, harmaa, hopea ja sitten kuupari, eli tuolta löytyy sitä. Hyvin näyttäviä väriyhdistelmiä. Verollinen hinta oli noin 4650. 4650. Ja hyvin on voi sanoa, tilauksia tullut, että sinitaulunen alkaa olla nyt niin kuin lopussa, että sininen, harmaa, hopea, kupari on se, millä muodolla nyt liikutaan. Joo, ja tämä price point on aika hyvä, että tämä on sen Sarpanevan ja SUFin välissä. No tämä on, joo, ja tämä on muutenkin mielekäs. Tämä tuotteena on, kun mä teen tuotteet itse, niin mä ymmärrän niistä jokseenkin paljon ja
muiden tuotteista, niin tämä on nyt kyllä alemmas hinnoiteltu selkeästi kuin vastaavat, niin kuin vastaavilla ominaisuuksilla olevia tuotteita. Tietysti noiden isojen brändien hinnoitteluihin me ei ikinä päästä, kun siellä painetaan satoja tuhansia, mutta idea onkin se, että emme koskaan pyritäkään, että pelataan näillä niin pienillä valmistusmäärillä, mikä tekee siitä eksoottisen, ja plus, että se pitää arvonsa paremmin sitä kautta. Ja suomalaisista tässä on monia sellaisia koukkuja ja featureita, jotka kiinnostaa Outokummun teräs. Ja niin on siinä, mutta ne on mitä... Komblemin tehdas Voutilainen niin. Yhteys, kaikki nämä, ja sitten koneisto on uusi eksoottinen, Eternan uusi in-house-koneisto. Joo, mutta tässä on nyt pyritty tähän hintaluokkaan valitsemaan parhaimmat mahdolliset, eli nyt se pystytään jopa kertoa se teräs, että se tulee sitten Kemin kaivoksilta, kromi kaivettu sieltä, niin siinä on niinku mukana jo meidän omaa DNAta, meidän maaperästä, että se on aika haasteellinen sitä, niinku, se on ollut mulla niinku mielessä jo pitkään. Nythän mun kaikki tuotteet kyllä tehdään siitä ja on tehty jo aikaakin siitä materiaalista, mutta nyt kumminkin tuodaan sitä esiin tämän Vetehisen kautta. Menestystä Vetehiselle. Sulla on tässä Sarpaneva-malleja myös, ja sillä mitä erityisesti haluaisit näyttää joko teknisten tai esteettisten ominaisuuksien? No katsotaan tuommoinen K0 kuukello, mikä on nyt kumminkin ollut tässä sellainen, mistä on puhuttu ja mitä on nyt kuvattukin jo tässä jopa 1,5 vuorokauden aikana tosi aktiivisesti. Eli nyt meillä on käsinkaiverusta, eli teräskuori, mikä on kaiverrettu, tämän englantilainen kaivertajatar Janne Ryal, joka työkseen kaivertaa terästä, aseita muun muassa, mutta myöskin kelloja nyt enemmän ja enemmän. Et sillä saadaan niinku tuotteesta vielä yksilöllisempi, että jos me mennään, että toi luukkokin on kaiverrettu täysin, se niinku saadaan kyllä tehtyä jotain aivan muuta kuin mitä. Mutta se, että siinä kellossa pitää tietysti olla muutakin, eli tässä nyt on valkoinen tuliemaalitaulu tuolla alla, sitten tietysti tuo mulle tyypillinen tuommoinen grillitaulu siinä, joka nyt on harmaaksi DLC pinnotettu, jonka päällä sitten on teräksinen indeksirengas. Kuutaulu on tuommoinen sinivihreä pinnotus, valkokultakuu, punakultakuu. Tästä kaivertajasta englantilaisesta kerroit mielenkiintoisen anekdootin, että olit kysynyt, että tarvitseeko hän jonkun harjoituskappaleen. Joo. Osuiko kerralla kohdalleen ja hän lopasi, että ei hän tarvitse mihinkään. Ei hän kysyi, että miksi. Niin. Oli se. No, mutta se riitti mulle siinä kohtaa, että se oli hyvä vastaus siihen. Mikä tuommoisen alvin hinta? Tämän alviton hinta on 29 000, eli plus alviset. Joo. Upea kello. Joo, kiitos. Et suurin osa mun tuotteista kumminkin menee suoraan niin kuin loppukäyttäjälle, eli ne tehdään tilaustöinä. Ja sitten on joitain malleja tehdään nyt, tässä esimerkiksi tämä Daredevil, mikä nyt on tehty sitten niin kuin messuja tai tavallaan niin kuin tämän vuoden uutuudeksi. Eli käydään läpi vielä tämmöinen viimeinen lumemaailma, sanon viimeinen, ehkä se nyt olisi se viimeinen. Eli nyt siinä on niin kuin 4 eri lumen sävyä samassa kellotaulussa. Ja se, että sillä on identiteetti myöskin ilman sitä lumea, eli siinä on tämmöistä amerikana maailmankuvaa ja koko mun yrittäminenhän on tämmöistä Daredevil-meininkiä, että tehdään vähän hulluja juttuja ja omin päin ja yritetään jotain, mitä ei välttämättä ehkä kannattaisi. Eli se jää se, että mun moottoripyörätausta, mikä on niin ollut lähtökohta mun tekemiselle, että ensimmäinen kello oli tosiaan moottoripyörä käännytyspolkimen rattaasta ja sitä on viljelty sitä muotokieltä sitten läpi mun Sarpanevan malliston ja nyt tuotu sitä jopa SUFiinkin, vaikkei sitä moni huomaa, mutta se tosiaan on jatkumo sieltä alusta. Ja niin se on hyvin lähellä sydäntä tämä tuote, vaikka tämä on erilainen selkeästi, kun tässä nyt ei ole kuuta esillä näin, mutta tässä on tämä tähti, mikä tähti on haasteellinen, se on kuin pääkallo, eli mahdollisimman tylsä tänä päivänä, kun niitä on joka paikassa, mutta tähti nyt on vielä haasteellinen, että jos suunnittelija tulee iso kellotalo toimistoon ja sanoo, että hei, tehdään kello, missä on iso tähti keskellä, niin se voisi varmaan pakkaa tavaransa saman tien. Eli se on haastetta tuoda tämmöisiä elementtejä kelloihin niin, että ne näyttäisi pitkässä juoksussa hyvältä. Missä tämän tyyppisen kellon asiakaskunta majailee? Näitä on nyt mennyt. Sitten mä oon toimittanut
Ranskaan, Pohjois-Amerikkaan ja Dubaihin. Okay. Sama pätee varmaan näihin muihinkin. No sama pätee sitten Australia on vahva mulle. Niin Vahva siis, mutta sinänsä, että se on ihan uusi markkina. Aasia kaikin puolin edelleenkin, vaikkakin se on pientä, mutta se on koko ajan siellä. Et se pitää olla vaan niin kuin ymmärrys siitä, mitä tehdään. Vetähisen kautta niin löydetty ihan uusia asiakkaita. Ulkosuomalaiset on ollut erittäinkin innostuneita asiasta, aiheesta. Meillä on kumminkin ominaisuudetkin siinä, se vesitiiviys on tosiaan sinne 300 metriä näin, että siinä ja pyörivä kehä ja kierrenuppi, niin siinä on sellaiset perusominaisuudet kohdillaan, että sitä voi käyttää ihan oikeasti siihen sukeltamiseen tai se menee myöskin ihan juhlatuotteena sit ranteessa. Kiitoksia Sarpaneva. Stefan, sulla on vielä mahdollisuus sanoa muutama tervehdyssana suomalaiselle yleisölle ja ostajakunnalle ja potentiaalille. No ei muuta kuin että lykkyä tykö ja tervetuloa käymään ja kaikkia yrittää palvella mahdollisimman. Joo, nimenomaan. Kiitoksia paljon ja menestystä. Kiitos.